Viikatteen tarjotus osa 2. Vai mitä tää olisi 30. Löytö kunnon kivi. Ämmäkkäin käytä. Tällä kertaa. Nyt saa riittää tällainen pieni erotus näin. Kirvi saatana mukkalla tässä. Kirve. Kiristää vaan tota jutskaa. Missäs meillä on? Ei oo taas minkäänlaisia työkaluja täällä perkele. On se vittu, mä sanon. Tääkö vielä nekin omat hommat ne löytyy? Missä on kaikki jatarit saatana? Siinähän on kiristysvarat jo loppu. Perkele. Joo. En tiedä yhdellä. Mistä otettiin saatana. Mä luulin, mä jo ihmettelin, että terä on ihan erinäköön saatana. Toihan on se toinen viikate, kuka se löysi jostain musta mistä. Perkele. Ilman mankos. Joo.